puolustaa hyvin. Ja saman tien Jaakeri tulee jo seuraavaan hyökkäykseen. Sitten Cervenka. Laukaus kietystyy suomalaispelaajiin. Ja kimpoilee siellä pelaajien takana vaarallisesti. Ja sitten ottaa Tuomo Ruutu ensimmäisen rangaistuksen. Ja sinne painaa Blekanitsen Ruudun kimppuun. No niin, katsotaan nyt sitten, tuleeko siitä myöskin Blekanitsille rangaistus. Eli joka tapauksessa Tuomo Ruutu sinne lähtee. Siellä oli käsi noussut jo pystyyn. Ja sitten painaa Blekanets kimppuun. Sinne pitäisi tietysti aivan päivän selvä asia olla, että myös Blekanets sinne lähtee. Koska